Ootteko te valmiina jo? Ootteko te valmiina jo? No hyvä, soitamme. Settimme. Mikä biisi se on? Kuuluu jostakin jo. Vieläkö te haluattaisin kuulla? No hyvä. Sain 10 vuodessa rockin soittamisesta ihan tarpeeksi. Mikä ei tuntunut enää miltään. En jaksanut edes kuunnella musiikkia. Kaikkein eniten mua kuitenkin vitutti keikkailu ja härmärokin soittaminen. För jag är ju ursprungligen ingen riktig finne.